Ai, nyt on pahan näköinen paikka. Nyt on pahan näköinen tilanne. Erittäin hurjan näköinen. Käännetään pyörille, pysykää noin. Ei mitään, oota, tulee pois. Ai. Nyt on hirvittävän näköinen on tuo. Nostamaan! Ja se on ihan varmaa, että tämän homman siivoaminen kestää tavan näköinen tilanne. Tuossa kohdassa vauhtia on niin paljon, että tämä kuva kertoo kaiken. Sitten on tuollainen 300 kilometriä tunnissa. Renkas kaikki vanteet on kappaleena, niin... Olis jos mä kuinka olis? Äijää kiinni vaan! Ukko ja tänne! Kakko! Nosta, turha vetä sit. Ihan nostamalla. Ei oo. Tontti uppeja. Noniin. Kakko! Nämä ilmeet kertovat oleellisen. Kantista vaan kiinni sieltä. Kyllähän se jostain pitää kiinni. Mutta ei ohjata ennen. No niin, se jää tähän sitten homma. Noniin, kukala. Ei perä. Nyt kaatuu. Nyt perätiin! Nyt on lähellä se hetki, että tätä kilpailua ei enää jatketa tästä tilanteesta eteenpäin. Auto tuo! Pojammat pyhään! Otetaan autoa! Ylivoimaisesti hirvittävimmän näköinen tilanne, mikä olen itse ollut oman lyhyen 4 vuoden urani aikana todistamassa valitettavasti.